Sitten kaksi kysymystä, jotka löytyvät sellaisen alaotsikon alta kuin kohti muutosta. Elikkä onko joukkoliikkeiden ja eduskunnan ulkopuolisten puolueiden tehtävä aikaisempaa enemmän yhteistyötä keskenään, jotta muutos on mahdollinen? Tässä yleisöstä nostettiin esille muun muassa tämmöinen kuin vaaliliitto. Niin miten te näette asian? Onko tehtävä yhteistyötä enemmän ja millä tavoin? Anna-Maija Saari. No, vastaan noin vaaliliittokysymykseen ensimmäisenä, että siinä vaiheessa, kun kuntavaalikampanja lähdettiin rakentamaan meidän puolueessa, niin silloin keskusteltiin tästä vaaliliittokysymyksestä ja todettiin silloin, että lähdetään niin kuin ihan itsenämme eteenpäin ihan sen takia, koska kysymys oli kuitenkin siinä kohtaa myöskin puolueen niin kuin markkinointikampanjasta, kun uusi puolue oli kysymyksessä, mutta sinänsä mä näen kyllä tosi tärkeänä yhteistyön vaaliliittoihin, en ota kantaa, koska vaaliliittoihin lähtemisen tai lähtemättä jäämisen päättää meidän puoluehallitus ja en ole sen jäsen, mutta yhteistyöhön olen aina valmis ja tämän tyyppiseen keskusteluun ja ylipäänsä niin kuin jos se lyhyt poliittinen kokemus, joka itselläni on ja kuntavaalikampanja Tampereella tänä keväänä, niin se kyllä osoitti, että sitä yhteistyötä pystytään tekemään. Ja mä koin niin kuin, tuolla torilla kampanjoidessa niin vahvaa yhteistyön ja semmoista henkeä niin kuin muiden ehdokkaiden kanssa ja tosi hyvää keskustelua ja mielipiteiden vaihtoa, vaikka niin kuin ideologiset ajatukset olisikin aika etäällä toisistaan, niin sitten kuitenkin erityisesti kuntapolitiikassahan niitä asioita ja päätöksiä pitää pystyä tekemään yhdessä. Kyllä. Sitten Santeri ja Petra, mahdollisimman lyhyesti, niin heitään yleisökysymyksenkin vielä ottamaan. Ole hyvä, Santeri. Mielestäni on tärkeää kyllä tavallaan pitää se oma profiili, koska kuitenkin ollaan omalla kärjellä liikenteessä, halutaan vaikuttaa eniten noinkin tiettyyn pisteeseen. Mutta käytännön yhteistyö on todella tärkeää ja sillä saa tuloksia aikaan. Olen nähnyt sen tuolla kansallisliikepuolella kyllä järjestötoiminnassa, että kun samanhenkiset järjestöt laitetaan panokset yhteen, niin sillä saadaan paljon enemmän aikaa kuin yksittäiset järjestöt erikseen. Petra. Joo, komppaan edellisiä. Tässähän sitä tehdään juuri tälläkin hetkellä, eli just se, että keskustellaan yhdessä poliittisista aiheista, niin sillä sitä tehdään. Kyllä SKP niin kuin, menee pitkälle historiaan siinä, että sellaisten tahojen kanssa yhteistyötä halutaan tehdä, jotka ihmisyyttä ja työväkeä ja luontoa kunnioittaa. Kiitos. Viimeinen minun esittämä kysymys, mutta ei vähäisin. Oskaa ylös seisomaan. Nyt katsotte yleisöä suoraan silmiin ja kerrotte heille, feministinen puolue aloittaa, uskotteko muutoksen, että se on mahdollinen? Jos en uskoisi muutokseen, niin en olisi tässä. Ja ihmiskunnalla on toivoa ja sen muutoksen tekijöitä ollaan me kaikki yhdessä. Santeri. Välillä iskee pessimismi, mistä ei tule mitään, mikään ei muutu, mutta kun katsoo pitkällä tähtäimellä, miten asiat on muuttuneet, esimerkiksi viimeisen 30 vuoden aikana, niin meillä on saatu valtavaa muutosta monissa asioissa, niin me ollaan parempaa suuntaan, vaikka takapakkia tulee aina välillä. Ja totta kai sitä uskoa nyt sinne. Ja muutosta pystyy tekemään, vaikka se pystyy vaikuttamaan, ja vaikka se on välillä on päät seinään hakkaamista, mutta silti. Petra, ole hyvä. Luotan täysin sydämin siihen, että riistäjät vielä saadaan tästä maailmasta pois. Hyvä. Riistäjät kuri. Yleisökysymysten aika siellä. Joo, istukaa. Mä teen tämmöisen testin. Minäkin. Niin, nyt mä esitän tämmöisen niin kuin uudenlaisen, tuonne tulevaisuuteen tähtäämään semmoisen kolmen sanan sloganin, joka poikkeaa nyt siitä Ranskan vallankumouksen.
Eli uskotteko siihen ja mitä näette tärkeimpänä ensimmäisenä tehtävänä? Vapaus, oikeus, ihmisyys. Voiko se olla uusi tunnus yleinen ja mitä näette tärkeimpänä tehtävänä tämän toteuttamiseksi, jos olette tätä mieltä? Varmaan saa olla. Joo, siis tämä tuli niin äkkiä, siis todella, todella hyvä slogan ja erityisesti pidän siitä, että sana veljeys korvataan jollain sukupuolineutraalilla ilmaisulla. Santeri. Meillä on puolueen nimessä on oikeus tekijänä, totta kai se on vetoa. Ehkä näkisit vähän spesistinen slogan vielä, mutta hyvä silti. Petra. Joo, hyvä. Mä itse mielyin siinä ennen, että siihen ihmisyys tässä kohtaa, joo. No mikä pitää sitten niin kuin ensimmäisenä poistaa siis ongelma, jos se tähän suuntaan meitä ja että suurin piirtein implaatit on lisäksi? Niin, siis palatakseni siihen vapausveljeys tasa-arvosloganiin, niin emme kyllä sitä tasa-arvoa poistaisi. Et, niin kuin tässä ehkä alkuvaiheessa jo tätä paneelia sanoin, niin heti siinä kohtaa, kun tasa-arvo poistetaan hallitusohjelmasta, niin tasa-arvokehitys menee taaksepäin. Tämä hallitus on sen näyttänyt meille hyvin konkreettisesti. Me en koskaan poistaisi sitä sanaa yhtään mistään, vaikka tasa-arvolla käsitän paljon laajemman kysymyksen kuin miesten ja naisten, miesoletettujen ja naisoletettujen välisen tasa-arvon. Sukupuolikysymyskin on hyvin moninainen ja tasa-arvokysymykset on hyvin moninaisia, mutta sitä mä en muista enää vastasinko kysymykseen, mutta ihmisyys on todella hieno korvaava ilmaisu samalle asialle, mitä se veljeys tietenkin tarkoittaa. Lyhyesti Petra. Niin, se, että saadaan se ihmisyys siinä, niin mun mielestä niin kuin toinen ihminen ei saa orjuuttaa toista ihmistä, joten pitää niistä orjanomistajista sitten luopua. Hieno. Sitten oli Kimmo Kovonen. Mun piti silloin jo aikoja sitten esittää tämmöinen kommenttikysymys. Mä yritän nyt palauttaa se mieleen, eli tää oli näitä verotus ja talouteen liittyviä asioita ja suomalaisen yhteiskunnan vähäosaisuuden jyrkkeneminen. Eli se sellainen asia, että kun ihan tutkimusten perusteellakin, niin köyhyys, ja nyt tällä viittaan sitten taas niin kuin tähän hengen köyhyyteen, mikä hallituksessa me on. Eli samanaikaisesti, kun ihan oikeasti niin kuin köyhyys jyrkkenee ja kasautuu, pienet ja elinolosuhteet heikkenee, ja siihen kuuluu esimerkiksi tietyt eläkeläiset ja että syrjäytymisen kuvio on muuten ja sitten samaan aikaan niin kun hallitus kävelee ajatuksissaan yli tämän kuvion. Mä en muista nyt ihan sanamuodosta, mitä siitä on niin pitkä aika kun piti sanoa, mutta Te varmaan saatte kiinni tästä koko ajatusta. Heittäkää jotain kommenttia, mitä Petra. Menikö Uuti? No ei mennyt. Oliko muuten vielä, sori. Oliko tämän jälkeen vielä ketään, joka haluaa kysyä? Lyhyet vastaukset. No siis. Siis tuun suorastaan surulliseksi, koska se, niin kuin,
se köyhyyden lisääntyminen tällä hetkellä, mikä on ihan ilmiselvää Suomessa ja maailmanlaajuisesti, niin se on mun mielestä just sitä takapakkia, mitä nyt otetaan. Niin kuin uudistaminen jäi kesken. Ja nyt ollaan menossa taas niin kuin hyvää vauhtia sinne takaisin johonkin 1800-luvulle. Ja jos ei me kohta käännetä tätä muutosta taas sinne uudistusten tielle, niin sitten ollaan oikeasti, tehdään 12-tuntista työpäivää taas. Ja se ei ole kyllä sitä kenenkään mielestä enää mukavaa. Santeri. Joo, siis keskiarvo on mitattuna varmasti maailman varallisuus ja vauraus kasvaa koko ajan, mutta niin eriarvoisuuskehitys tässä on se huolestuttava, joka on taas lähtenyt leviämään. Että globaalisti totta kai niin valtavia ihmismääriä nostuu köyhyydestä, mutta sitten ne jää kuitenkin sitten niin hyvin alhaisille hyvinvointitasoille. Kiitos. Anna-Maija Saara. Niin, siis edellinen puhuja vei puheenvuoroni, koska tosiaan siis globaalisesti ajateltuna siis köyhyys, siis absoluuttinen köyhyys on vähentynyt, mutta siis Suomessa pienituloisten määrä on lisääntynyt ja siis tämä eriarvoisuuskehitys on tosiaan ollut siis niin kuin, oikeastaan niin kuin pahin asia, mitä tämä niin kuin meidän huono hallituksemme on saanut aikaan. Ja sen asioiden korjaaminen, mitä tässä hallituskaudella on tehty, niin niiden asioiden korjaaminen tulee viemään kauan aikaa ja se on surullista. Ja, nyt kun puhutaan sitten siitä nousukaudesta, niin jännä nähdä, että kuinka pitkälle se nyt sitten kestää ja mitä ratkaisuja seuraava hallitus kenties näiden kehityksen eteen aikoo tehdä. Se jää nähtäväksi, mutta tosi pahaa hallaa on kyllä hallitus saanut aikaan. Se on kauheata katsella. Ja kuten sanoin, niin aikaisemminkin tämän köyhyysasian se pahempi ongelma, mikä on nähty, niin on tosiaan se syrjäytymisasia, joka on niin kuin todella katastrofaalinen suorastaan. Kiitos. Joka näkyy äänestävän. Vielä yksi kysymys. Tai tämmöinen vinkki ja lisäys tästä feminismi-asioista, että mainitsin, että hirveän tärkeä asia tämä naisten palkkatasa-arvo, että muistakaa kaikki te kolme siellä pitää siitä kovaa ääntä, että pitää saada nämä palkat tasattua ja naisilla on muutenkin kun erinäisistä syistä, kun ollaan työelämässä, niin ei kerry sitten se eläkekään ynnä muuta, että se on todella tärkeä asia, että saadaan tämä palkkatasa-arvo. Ja sitten tuohon alkupuolella, kun keskusteltiin siitä pienpuolueiden asemasta, niin tästäkin muistetaan pitää sitten kaikki ääntä, että kun ei saada puoluetukia ja sitten on tämä rekisteröinti tehtävä, jos ei kaksissa eduskuntavaaleissa saa sitä eduskuntapaikkaa. Eli sekin on mun mielestä aika epäoikeudellinen juttu, eli sillä halutaan kiusata tavallaan pienpuolueita pois sieltä jaloista. Ja ei nyt viime, mutta oliko edellisissä eduskuntavaaleissa, niin vielä välkyteltiin sellaistakin, että ääni, tai siis tuo kannatusprosentti kynnys, että oliko se peräti 2% ennen kuin saa eduskuntapaikan, niin onhan tämä ihan törkeätä. Että kannattaa näistä aina muistaa niin kuin kaikkien pienpuolueiden ja muistuttaa tätä, että se on väärin. Ei muuta. Kiitos. Se oli ilmeisesti enemmän tämmöinen, että se ei ollut kysymys. Täällä oli ilmeisesti yksi kysymys vielä. Oliko niin? Tämä on juuri. Joo, mä haluan se vaan tähän ihan lyhyesti tuoda sen vielä, tai sitä vielä painottaa, että kyllä kuitenkin tässä on pohjimmiltaan kuin se kapitalistisen järjestelmän taantumuksellisesta vaiheesta tässä, että miksi nämä kaikki eläinoikeuskysymykset ja naisten ja miesten tasa-arvo kysymykset tuntuu menevän nurin perin nykyään, että kehitys menee taaksepäin. Että niin kuin Petra sanoi tuossa, että kyse on todella vanhentuneesta yhteiskuntajärjestelmästä, jolla ei ole mitään virkaa enää nykyään. Että esimerkiksi tämä köyhyyden vähentäminen niin oikeastaan on silmän lumetta, että annettu ymmärtää, että absoluuttinen köyhyys edelleen vähentyy, mutta todellisuudessa esimerkiksi Kiinassa on kyse ihan vaan siitä, että ihmiset, joilla on sosialismi aikaa, siellä oli
omavarainen viljelys, niin on nyt tungettu kaupungissa lumeet ja ne tekee $2 päivässä töitä. Että aiemmin ei saanut välttämättä yhtään palkkaa, mutta ne oli omavaraisia, niin ne sitten saa sen $2, mutta asuu slummissa. Että se on sitä köyhyyden vähentämistä nykyisessä kapitalismissa. Että ei tässä ole muuta vaihtoehtoa kuin siirtyä sosialismiin. Kiitos. Ja sekin oli ilmeisesti enemmän tämmöinen, että ei ollut kysymys. Jes, kiitos. Ilmeisesti tässä oli, kiitos panelistit. Loistavaa. Taputetaan heille. Miten se oli, että miten ilta nyt jatkuu? Petra voi sieltä kommentoida. Että siinä oli jotain kulttuuritarjota alkaa nyt. Järjestäjä rooliin tästä nyt sitten taas. Joo, meikä suosittelee, kun Marko ei muista ulkoa, niin Riippa Sorvalin taiteilijan juhlakonsertti alkaa tossa ravintola Laternassa kello 19.00. Siinä on 10 verran liput. Ja myöhemmin sitten illalla kaadetaan kapitalismia vähän hip-hop-musiikin avulla tuolla Tampereen YO-talolla. Sinne on tulossa kova kattaus kotimaisia rap-artisteja. Paljon naisia lavalla muuten. Tehdään jonkinnäköistä historiaa rappipileissä. Paljon naisia lavalla. Femmalla sisään. Tässä oli mun tämmönen mainospätkä nyt, kun ei seuraavia keskusteluja voida enää mainostaa, kun alkaa seminaarit olla tältä päivältä tässä. Kiitos Petra, kiitos Sankari, kiitos Anna-Maija. Hienosta keskustelua. Kiitos.